No niin, hyvää aamupäivää, rakkaat maatalouden ammattilaiset. Huomio, siirtykööt lavalle tässä vaiheessa. Voitte tulla tänne lähemmäksi, mikäli se tuntuu teistä mukavalta, ja toivottavasti kuulette myös sinne kahvipisteen jonoon. Lämpimästi tervetuloa Ruukin peltopäivään. Tämä tapahtuma on syntynyt hedelmällisestä, ihanasta yhteistyöstä muun muassa Lugen ja BSAG:n välillä, ja siitä meille tuleekin tarkemmin kertomaan Hanna Kekkonen ja Elisa Vainio. Hanna on tutkijana Lukessa ja Elisa on projektipäällikkönä Baltic Sea Action Groupissa eli BSAG:ssa. Ja Hanna ja Elisa kertoo meille hiukan siitä, että minkälainen historia ja syntytarina tällä tapahtumalla oikein on. Olkaapa hyvät. Haluatko sä ensin vaikka Elisa kertoo meille, mikä on Finsoil Action? Joo, tervehdys vaan munkin puolesta kaikille. Tosiaan kiitos Lissu esittelystä. Mä aloitin Baltic Sea Action Groupilla vuosi sitten tällaisessa Finsoil Action-hankkeessa, joka keskittyy kansainväliseen maaperäyhteistyöhön. Eli tämän hankkeen tarkoituksena on viedä suomalaista maaperäosaamista ja erityisesti maatalousmaiden tällaisia ratkaisuja ja tutkimusta ja kaikkea sitä osaamista, mitä meillä on, niin viedä sitä vähän kansainvälisille kentille ja tuoda sitten taas kansainvälisiä kuulumisia Suomeen. Niin siinä hankkeessa päätettiin tällainen peltopäivä järjestää ja nimenomaan turvemaihin keskittyen ja sitten pyydettiin Lukea yhteistyöhön, kun Lukella on paljon siihen liittyviä hankkeita. Jes, kiitos Elisa. Mä olen tosiaan nyt sitten se Hannakin, että Lissu sitten esitteli. Tosiaan näillä teemoilla mä muistan silloin teidän ihana Laura aikoinaan kysyi tosiaan tätä Finsoil Action-hanketta suunnitellessa, että jos tähän hankkeeseen sitten tämmöinen turvemaateemainen päivä saataisiin järjestymään. Ja toki mulla sitten heti tuli itsellä mieleen, että ilman muuta me ollaan mukana, että meillä Lukessahan on paljon tämmöisiä keskeisiä turvepeltohankkeita justiinsa. Just kuten niin kuin tämänkin päivän nämä ydinhankkeet, Sompa, osin toki myös multa. Samoin sitten toi Oma Ihka, Turina, Kanemure ja se haluttiin ikään kuin tuoda sitten tänne toki, että missä sitä toimintaa tapahtuu, mutta sen lisäksi, että täällä Ruukissa sitten on paljon muitakin tämmöisiä turvemaateemaisia hankkeita, että näiden isojen hankkeiden lisäksi haluttiin sitten että pääsette tutustumaan myös siihen kaikkeen muuhun turvemaalla ja toki Kivennäismaallakin tehtävään tutkimukseen, mitä täällä Ruukissakin ja ylipäänsä Lukessa tehdään. Sanon vielä sen verran, että lämpimästi tervetuloa meidän mun ja Hannan puolesta kaikille. Ja jos tulee jotakin kysyttävää ihan tässä kesken tapahtuman, niin meitä kahta saa varmasti tulla nykäsemään hihasta ja kysymään. Kyllä, mun puolesta kanssa lämpimästi tervetuloa ja toivottavasti teillä kaikilla on kiva päivä ja me ollaan teille ainakin kiva sää tänne tilattu. No niin, tässä näiden hymyilevien naisten hihoista vaan nykimään. Mun nimeni todella on Elisa Malin, saa lissutella, se toimii paljon paremmin. Mä olen maanviljelijä Vihdistä, mutta sen lisäksi myös Baltic Sea Action Groupin agronomi ja käyn täällä lavalla tänään juontamassa eteenpäin tätä tilaisuutta. Seuraavaksi meillä on mahdollisuuskin kuulla Luken syvintä sydäntä, eli paikallisen tutkimusaseman, Ruukin tutkimusaseman ryhmäpäällikköä Jarkko Kekkosta. Ja Jarkko tulee toivottamaan meidät tervetulleeksi. Ole hyvä Jarkko. Joo, kiitoksia. Joo, ja tosiaan tervetuloa minunkin puolestani tänne peltopäivään Ruukkiin. Ja tosiaan olen Jarkko Kekkonen, toimin täällä Ruukissa Luken pisteessä, niin toimin paikka vastaavana ja ryhmäpäällikkönä täällä Ruukissa ja Oulussa infraryhmän ryhmäpäällikkönä. Ja tosiaan mukava nähdä tässä perinteisessä asemapäivissä, että tämä on nyt laajentunut tämmöiseen peltopäivään mittakaavaa. Täällä meillä on laaja-alainen joukko viljelijöitä, yhteistyökumppaneita, asiantuntijoita, tutkijoita ja toivottavasti tämä tilaisuus rakentaa uusia siltoja ja yhteistyötä eri tahojen välillä. Ja lyhyesti tässä nyt Ruukin toimipisteestä, niin tosiaan tehdään täällä Ruukissa todella monipuolista tutkimusta pellolla, metsissä ja nautakarjan parissa. Eli meillä on tuossa oikealla käellä kankaan päällä niin tämmöinen nautakarjojen tutkimuspihat, ja siellä tehdään muun muassa ruokintakokkeita, käyttäytymiskokkeita, laitetestauksia sitten yrityksille.
Ja tämä meidän henkilökunta on tosiaan vahva tämmöinen osaava porukka, nuorekaskin. Ja täällä Ruukissa on hyvät puitteet tehdä monenlaista peltotutkimusta turvemaalla, eloperäisellä maalla ja kivennäismailla. Ja tätä tutkimusta täällä onkin nyt vahvistettu viime vuosina monella eri taholla. Ja tänään tämän tapahtuman teeman mukaisesti pääsette erityisesti tutustumaan tähän viljelypuoleen sekä erityisesti turvemaiden parissa tehtävään tutkimukseen, mutta naveta ovet pidämme nyt tällä kertaa yleisöltä suljettuina. Ja meillä on kyllä täällä nautapuolen tutkijoitakin paikalla täällä luken sitten ständillä. Jos jotakin yleistä voisi kertoa tästä asemasta, niin meillähän täällä tosiaan töissä henkilökuntaa ympärivuotisesti semmoinen 15-20 päivittäin. Toki sitten näiltä muilta asemilta, muilta toimipaikoilta, täällä meillä on sitten vierailevia tutkijoita, asiantuntijoita paikalla sitten satunnaisesti. Mutta tälleen niin kuin kasvukaudella henkilömäärä käytännössä tuplaantuu. Kenttäkokeisiin meillä on tällä hetkellä käytössä omaa peltoa noin 70 hehtaaria, joista osa on luomussa ja sitten osa tavanomaisessa viljelyssä. Peltopuolella meillä tehdään niin viljelymenetelmä kuin lajikekokeita sekä toki näitä ympäristökuormitukseen liittyviä tutkimuksia laaja-alaisesti, mitä tänään esitelläänkin. Ja toki sitten omien kenttien lisäksi tutkimusta toteutetaan osin yksityisten mailla ja maanomistajien kiinteistöillä. Navetan puolella vastaavasti tyypillisiä kokeita on muun muassa ne ruokintakäyttäytymis- ja hyvinvointikokeet sekä niitä laitetestauksia. Metsissä tutkitaan muun muassa kasvihuonekaasuja, vesistöpuolen asioita sitten. Luken maataloustutkimuksen alusta tämä niin kuin Ruukiasema on niin kuin tämmöinen pohjoisin asema. Ja koska vierivä kivi ei sammaloidu, aseman toimintaa ja tutkimusalustoja pyritään koko ajan vahvistamaan ja modernisoimaan. Ja tähän meillä onkin nyt hankerahaa saatu ja näitä asioita viedään eteenpäin tässä aseman alueella. Ja osa meidän tutkimusalustoista ollaan viemässä parasta aikaa muun muassa kansainvälisiin tutkimusverkostoihin. Eli haetaan näkyvyyttä sitten tuolta muun muassa Euroopasta. Omasta puolestani toivotan vielä kertaalleen teidät lämpimästi tervetulleeksi ja toivottavasti saatte päivän aikana hyvän kuvan lukea Ruukin tutkimusaseman toiminnasta ja pääsette tutustumaan mielenkiintoisiin tutkimuksiin ja yhteistyökumppanimme toimintaan. Kiitoksia. Lämpimät kiitokset Jarkolle. Ruoantuotannon jatkuvuus ja ilmastonmuutos, ruokahuolto. Tässä on sellaisia isoja teemoja, joista jokainen on meille tuttu ja me kaikki toimitaan niiden ympärillä arkena ja pyhänä. Aika paljon on esillä myös sellainen asia kuin uudistava viljely. Ja nyt meille tulee puhumaan aiheesta projektijohtaja Eija Hagelberg Baltic Sea Action Groupista. Eijan otsikkona on monihyötyinen uudistava viljely, ilmastonmuutoksen hillintä ja maan kasvukunnon parantaminen. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Kuuluuko tämä mikrofoni nytten? Kuuluuko? Hyvä. Okei. Okay. Joo, no niin, hei kaikille ja mukava olla täällä ja mukava, kun tekin olette täällä. Olen siis Eija Hagelberg Baltic Sea Action Groupista ja aika paljon toiminut tuolla vähän eteläisemmässä Suomessa. Olen ensimmäistä kertaa nyt täällä Ruukissa ja oikein kiva olla. Meillä on tässä Carbon Action-alustalla kuitenkin koko Suomi mukana, niin on oikein kiva olla täällä ja tutustua tämän alueen viljelijöihin myöskin tässä samassa. Pieni hetki, mä katson, miten mä asettaudun tähän näin. Mun on tarkoitus puhua tästä uudistavasta viljelystä ja miten se
mitä hyötyjä siitä saadaan. Ihan ekaksi mä oikeastaan haluaisin sanoa, että tämä termi on sellainen, jotka monet miettii ehkä, että mikä onko se nyt taas yksi termi muiden joukossa tai taas joku uusi termi ja näin. Ja helpointahan tässä maailmassa varmaan olisi, kun voitaisiin ilman mitään termejä mennä, mutta mitenpä se olisi mahdollista, ei kovinkaan helposti, niin siksi näitä on otettu käyttöön ihan, jotta se helpottaisi hiukan sitä ajattelua. Itse mä kutsuisin uudistavaa viljelyä niin kuin hyvin yksinkertaiseksi asiaksi, että siinä tarkoitus on parantaa sitä maatalousekosysteemiä kaikin keinoin. Ei pelkästään yrittää säilyttää sitä hyvässä kunnossa, vaan parantaa sitä. Eli tämä ajatus, että pistetään pellot parempaan kuntoon tuleville sukupolville, niin oikeastaan siinä on vähän siitä asiasta kysymys yksinkertaisesti. Että pistetään pellot parempaan kuntoon, ei pelkästään säilytetä niitä hyvänä, ja etenkin ei päästetä niitä huonompaa kuntoon. Kaikki tiedetään, että nämä kaikki sääolosuhteet, ilmasto, äärevät sääolosuhteet, muut haasteet, sitten niin kuin kova kiire, painavat koneet, kaikki ne aiheuttaa haasteita niille pelloille, että miten pystyttäisiin taklaamaan ne haasteet siinä, että pystyttäisiin kuitenkin huolehtimaan niistä pelloissa ensisijassa siinä, että ne olisi hyvässä kunnossa. Ja samalla sitten myös siitä luonnon monimuotoisuudesta. Mutta kuitenkin, kyllä me katsotaan ehdottomasti BSAG:ssakin, että se ruoantuotanto on se ykkösasia, että ei meillä ole peltoja siksi, että siellä voi tehdä jotain kivoja ympäristöjuttuja, vaan ensisijassa siksi, että siellä kasvatetaan ruokaa. Että nämä kaikki asiat tehdään siinä ruoantuotannon kanssa yhdessä sulassa sovussa. Se on se idea. Idea uudistavassa viljelyssä. Carbon Actionissa aikaisemmin puhuttiin hyvin paljon tästä hiiliviljelystä, mutta nyt ollaan sitten siirrytty enemmän vähän laajempaan näkökulmaan, ei mietitä pelkkää hiiltä. Nämä kuvat näkyy nyt niin kuin tosi heikosti teille sinne, ainakin nyt niin kuin musta tuntuu, että tässä valossa näkyy huonosti, mutta tässä mulla on kuva eteläsuomalaisesta peltomaisemasta joulukuussa 2015, ilmakuva, missä vesi seisoo pelloilla ihan valtavasti. Nyt me ollaan niin pohjoisessa, vaikka me ollaankin vasta Suomen puolessa välissä, että täällä ei ole ihan tällaisia talvia varmaan samassa määrin nähty kuin mitä etelämmässä Suomea, mutta mä kyllä veikkaan, että tämä sama näkymä tulee täälläkin yleistymään tulevina talvina, tulevina vuosina ja varsinkin vuosikymmeninä. Tulee näitä uudenlaisia haasteita, että ei ole enää se routa ja lumi, mikä niin kuin pysäyttää kaiken hetkeksi, vaan sitten tulee nämä vaiheet, että mihin se veden kanssa joudutaan talvella, mitä tapahtuu kaikille niille ravinteille ja sille hyväkuntoiselle pintamaalle, mitä on vaalittu ja tehty ja hoidettu, mitä tapahtuu kasvustoille siinä kohtaa, kun tulee jääpeite siihen päälle ja näin poispäin. Että nämä asioita, mihin kannattaa jo valmistautua, vaikka ne ei olisi ihan vielä ajankohtaisia. Ilmastonmuutoksessa on kysymys paitsi niin kuin sen hillinnästä, niin myös siitä sopeutumisesta. Ja viljelijöille erityisesti se sopeutuminen on tärkeä. Mutta se, mikä on kiva, niin samoilla toimenpiteillä voidaan kyllä myös hillitä ilmastonmuutosta samalla, kun sopeudutaan. Suhtaudutaan kuitenkin optimistisesti. Tämä uudistava viljely, minkä äsken tuossa jo nyt mainitsinkin, niin se on englanniksi regeneratiivinen, tai siinä on, nyt mä sanon sen suomeksi, regenerative agriculture tai regenerative farming. Maailmalla tosi paljon käytetty termi, ja se on nyt käännetty suomeksi uudistava viljely, koska regeneratiivinen ei suomalaisten suuhun niin helposti taivu. Ja siitä on niin kuin maailmalla monet yritykset, monet organisaatiot ovat sitä ajaneet, monet kansanliikkeet, siinä on hyvin eritasoisia, erityyppisiä juttuja menossa maailmalla ja Suomessa nyt myös muiden mukana ja myös Pohjoismaissa on tehdään tämmöistä määritelmää. Ja tosiaan monet elintarvikealan yritykset on hyvin kiinnostuneita tästä uudistavasta viljelystä. Mulla on tällainen kalvo, mikä on itse asiassa alkuperin General Millsilta eli USA-laiselta ruokajätiltä tämä idea. Me ollaan käytetty sitä meidän uudistavan viljelyn e-opistossa. Siinä on tämmöiset 6 periaatetta uudistavalla viljelyllä. Ja ensimmäinen on, että ymmärrä maatilasi toiminta ja toimintaympäristö kokonaisuutena. Sitten lukee, että minimoi maaperän häirintä. Kolmantena, maksimoi viljelykasvien valikoima ja monimuotoisuus. Neljäntenä, pidä maanpinta peitettynä. Viidentenä, hoida elävää juuristoa ympärivuotisesti. Ja sitten viimeisenä sisällytä kotieläimet mukaan kokonaisuuteen. Tämä uudistavan viljelyn ajatuksissa on just se, että kotieläimet kuuluu siihen kokonaisuuteen. Lanta, laidunnus ja
ravinteiden kierrätys on niin kuin osa sitä asiaa. Nämä on aika yksinkertaisia asioita, mutta saattaa olla, että joskus vaatii vähän semmoista itsensä uudelleen johtamista tai ajattelua, että miten nämä kaikki asiat saa hoidettua kokonaisuutena eteenpäin. Mutta nämä on niin kuin niitä periaatteita, mitä me Carbon Actionissa kanssa nostetaan esille. Tässä on lista näistä menetelmistä. Ensiksi laitetaan pelto peruskuntoon, koska ennen ei mistään tule yhtään mitään. Hiilen varastoitumisesta maahan ei tule mitään, jos pelto on huonossa kunnossa, jos on vaikka hirveän tiivistynyt. Silloin ei saada hiiltä maahan, eikä silloin saada kyllä hyviä satojakaan. Että tässä on nyt viljelijä ja hiili, win-win tilanne heti siinä, että saadaan hyötyä. Mutta sitten pellon hyvästä kunnosta saadaan muitakin hyötyjä. Eli kaksi pitää laittaa pelto peruskuntoon. Siihen itse asiassa kuuluu myös tämä vesitalouden kunnostaminen. Sen jälkeen näitä toimenpiteitä, mitä me ollaan siis Suomessa listattu, että mitkä on uudistavan viljelyn näitä menetelmiä ihan käytännössä, niin on muokkauksen minimointi, eloperäisten maanparannusaineiden ja biohiilen lisääminen peltoon, lanta mukaan lukien, torjunta-aineiden käytön minimointi, ei tarkoita sitä, että pitää olla niin kuin kaikki nolla, vaan että käytetään todella harkiten siellä, missä on tarpeellista, agrometsätalous, tasapainoinen kasvinravitsemus, ympärivuotinen vihreä kasvipeitteisyys, keräjä- ja aluskasvit, syväjuuriset kasvit ja nurmet viljelykierrossa, monipuolinen viljelykierto ja hiiltä maksimaalisesti sitova laidunnus. Nämä on nyt nämä, mitä menetelmiä me käytetään. Ja mä haluan vielä sanoa tästä oikeastaan, että jos miettii tämmöistä niin kuin digitaalista niin kuin täsmäviljelyä tai niin kuin älymaataloutta, mitä sanoja siitä käytetäänkään, niin siellä on ihan keinoja, millä voidaan just tätä uudistavaa viljelyä paremmin toteuttaa. Niin se on, ne liittyy ihan toisiinsa, ei ole mitenkään niin kuin erillään toisista. Sitten on tämä hiiliviljelytermi. Puhutaan uudistavasta viljelystä ja tarkemmin hiiliviljelystä silloin, kun halutaan puhua siitä, että saadaan ilmakehästä hiilidioksidia varastoitua pysyvästi maaperään ja nimenomaan peltomaahan tai laidunmaihin. Ja siihen on paljon keinoja olemassa. Ja tätä voidaan tehdä kivennäismailla, mutta turvemailla voidaan ajatella, että se hiiliviljely tarkoittaakin sitä, että me pidetään se hiili siellä pellossa, ei päästetä sitä karkaamaan sieltä. Mutta pääviestinä tässä haluaisin sanoa kuitenkin kaikille, että se hiili viljellään siellä kivennäismailla ja hiili pidetään siellä turvemailla ja eloperäisillä mailla niillä samoilla pelloilla, missä ruoka viljellään. Et ei ole mitään semmoista, että hiiliviljelyä tehdään jossain dibadaapa huonoilla mitättömillä pelloilla ja sitten täällä viljellään ruokaa, vaan tavoite on nimenomaan saada se maaperä toimimaan niin hyvin, että silloin pystytään saamaan hyviä satoja, satovarmuutta, hiiltä maahan, vesitalous paranee siinä, niin nämä pystytään tekemään kaikki samoilla pelloilla. Ja meitä kiinnostaa nimenomaan se ruoantuotannossa mukana olevat pellot. Tärkein porukka, joka tekee tätä hiilen varastoitumista maaperään ja sen siellä pitämistä, niin on mikrobit. Sen takia nyt tähän maaperäkeskusteluun on paljon tullut tätä maaperämikrobiologia-asiaa mukaan, ja se on todella ilahduttavaa. Monet viljelijät, jotka on käynyt vaikka maatalouskoulun 80-90-luvulla, vaikka 2000-luvullakin vielä, on sanonut, että maatalouskouluissa ei ole puhuttu mitään maaperämikrobiologiasta tai ylipäätään, että se on enemmän ollut niin kuin panoksiin keskittyvää ja siihen fysiikkaan ja kemiaan. Mutta se on kolmas tärkeä asia pellon maaperässä, on tämä biologiapuoli. Ja se on se, että kun meillä on maaperässä mikrobeja, niin niiden kuoltua saadaan sit sitä hiiltä pysyvän maahan. Niillä on varsin tärkeä rooli siinä, että saadaan hiiltä maaperään. Kaiken kaikkiaan pitää laittaa katse maaperään, kun mietitään kaikkia näitä asioita. Tässä on tämmöinen kuvapari, mikä ei nyt oikein varmaan näy kellekään, mutta toisessa kuvassa on tiivistynyt maa, missä härkäpavun juuri tekee semmoisen L-mutkan, koska siellä on niin kova tiivistymäkerros, että se kasvi ei kerta kaikkiaan pääse läpi siitä. Ja toisessa on taas sitten oikein hyvä maa, tuommoinen rastatukkajuuristo. Eli kun kasven juurin ympärillä on tosi paljon sitä maata, niin se tarkoittaa, että se on niin kuin, siellä on aktiivinen se maaperän, biologinen aktiivisuus on hyvin voimakasta ja siellä tapahtuu monenlaista ravinteiden ja hiilen aineiden vaihtoa tuolla kasvin ja mikrobien välillä. Jos maa on oikein tosi huonossa kunnossa, niin ei sillä kasvilla ole kiva kasvaa siellä. Et siksi katse maaperään. Maaperän viisi tärkeintä asiaa
ovat. Mun mielestä oli hirveän hyvä yhdessä englantilaisessa esitelmässä ja käänsin ne siitä sitten suomeksi. Niin mun mielestä nämä on niin kuin kaikki tärkeitä ja näihin pitäisi kiinnittää huomiota, kun mietitään, mitä pellolla tehdään. Miten sitä uudistavassa viljelyssä vaikka sitä peltoa koko ajan parannetaan ja peruskunnostetaan samalla, kun tehdään niitä ihan viljelytoimenpiteitä ja ruoantuotantoa. Mistä mä nyt aloittaisin tästä? Maaperän eliöstä, se oli se, minkä mä jo sanoin, se on yksi näistä viidestä tärkeästä. Sitten on eloperäinen aines ja hiili, ne on tärkeitä siis sen koko pellon toiminnan kannalta. Ei vaan siksi, että me saadaan ilmakehästä hiiltä pois, vaan jotta se maaperä toimii oikein, siellä pitää olla hiiltä. Sitten on vesi ja ilmatila. Hyvässä maassa on riittävästi vesi ja ilmatilaa. Silloin siellä on kasveille ja juurille ja mikrobeille ja kaikille maaperäeliöille happea, ja sitten siellä on sitä vesitilavuutta. Että paras peltohan toimii niin kuin pesusieni, että kun tulee sade, niin se pystyy varastoimaan sen veden ja sitten luovuttaa. Ja sitten kun mietitään näitä turvepeltoja, niin nämähän toimii juuri parhaiten näin, että eloperäisessä maassa tämä sieni-efekti toimii paljon paremmin kuin jossain tiivissä kuolleessa savimaassa. Se on ominaisuus, mistä kannattaa pitää huolta. Sitten on se maan rakenne ja ravinteet. Mä haluaisin tähän ottaa vielä kuvan, tämä on nyt niin kuin savimaasta, tämä ei ole nyt turvemaasta, nämä mun esityksen osat ei ole niin paljon turvemaasta, koska me ollaan keskitytty enemmän kivennäismaihin, mutta tiedän, että tälläkin olevilla viljelijöillä on myös varmasti kivennäismaita mukana. Ja itse asiassa nyt mulle tuli tässä mieleen, että tämä turvepeltojen maan kasvukuntoasia on semmoinen, että sitä pitäisi varmaan vähän enemmän nostaa. Ja mielellään kuulisin kyllä teidän mielipiteitäkin siitä, että onko teillä tarpeeksi tietoa tai minkä tyyppistä tietoa te kaipaisitte turvemaiden ja muiden eloperäisten maiden siihen kasvukunnon parantamiseen, mitä haasteita siellä erityisesti on. Ne on vähän toisen tyyppisiä kuin kivennäismailla. Mutta tässä on kuva, Helena Soinen, Luken maaperätutkija, on ottanut kuvaan, tehnyt tällaisen vettämiskokeen niin kuin hyvärakenteiselle savimaalle ja huonorakenteiselle savimaalle. Ne on, niin kuin, niitä on kyllästetty vedellä, sinne on vettä saatu lisää ja lisää ja lisää. Ja sitten jos kuvitellaan joku semmoinen joulukuinen sade, joka vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, niin tämä oikeinpuolimainen kuva, jos se teille näkyy, niin tämä savimurut muuttuu aivan tuollaiseksi tasaiseksi puuroksi, kun taas hyvärakenteinen maa, missä on nämä ominaisuudet, mitkä mä luettelin, ne viisi. Kun ne on kunnossa, niin se rakenne pysyy. Sieltä ei lähde sitten ravinteet ja pintamaa karkuun, vaan se pysyy siellä, vaikka se on märkää. Että, jotta saadaan pidettyä niin kuin ravinteet ja pintamaa siellä pellossa eikä vesistöissä, niin se on yksi syy, miksi tämä on tärkeää. Jos teitä kiinnostaa aihe lisää, niin menkää uudistavan viljelyn e-opistoon. Meiltä löytyy, meidän Carbon Action piste on tuolla hallissa, tulkaa sinne tervehtimään, annetaan sieltä vaikka tarkemmat ohjeet ja tuommoinen pieni kortti, missä on se, että miten löytää sinne. Sitä kautta pystyy opiskelemaan näitä asioita omatoimisesti lisää. Ja sitten toivotan kaikki tervetulleeksi mukaan, olette sitten viljelijöitä tai tutkijoita tai projekti-ihmisiä tai virkahenkilöitä, niin tulkaa mukaan Carbon Action Clubiin. Se on meidän tämmöinen hyvin vapaamuotoinen verkosto, tai mikä on tiedonvälityskanava, että koitetaan jakaa siellä tietoa uusista Carbon Action tutkimuksista ja tärkeistä maaperäasioista ja tutkimuksista ja tapahtumista ja pellon pienarpäivistä ja sen tyyppisestä. Kiitoksia ja tulkaa käymään juttelemassa meidän kanssa. No niin, kiitoksia Eijalle. Seuraavaksi me sukelletaankin vähän syvemmälle näihin paikallisiin turvemaihin. Ne on tämmöiselle vihtiläiselle jänkkisavimaiden viljelijälle hyvin vieras ympäristö. Ja on hauska olla täällä kuulemassa asiantuntijoita. Nyt kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisestä turvepelloilla parhaista viljelytavoista ja kosteikkoviljelymahdollisuuksista meille tulee kertomaan Sanna Saarnio, Luken erikoistutkija. Ole hyvä, Sanna. Kiitoksia ja hyvää aamupäivää kaikille. Mä olen tosissaan tullut Lukeen tutkijaksi reipas 3 vuotta sitten. Ja palkattiin silloin tämmöiseen kosteikkoviljelyhankkeeseen, eli siinä vaiheessa mä kuulin itse ensimmäisen kerran sanan kosteikkoviljely. Onko se teille entuudestaan tuttu? Mä tiedän, että siellä yleisön joukossa on ainakin yksi henkilö, joka on kuullut siitä, koska Rauno on paikalla. Eli yhden meidän koepellon
omistaja. Mutta joka tapauksessa kyseessä on nyt vähän tällainen eksoottisempi viljelymuoto, josta mä pikkasen tarinoin tässä tänään. Ja tosissaan, mitä se kosteikkoviljely tarkoittaa? Se tarkoittaa ihan nimensä mukaisesti turvepeltoa, jota viljellään ihan aktiivisesti niin, että sieltä saadaan satoa. Ja kosteikkosana siinä edessä tarkoittaa sitä, että siellä on vesitaso nostettu aika lähelle tai jopa ylikin sen pellon pinnan niin, että sitä voidaan todella sanoa märäksi sitä peltoa. Niin silloin ollaan tämmöisellä kosteikkoviljelykohteella. Se, että miksi sellaiseen yleensä halutaan ryhtyä, niin sen toisena päätavoitteena on se, että halutaan suojella sitä turvetta niin, että se ei hajoaisi taivaan tuuliin sieltä, koska siinä vaiheessa, kun se on normaalisti ojitettu tämä turvepelto, niin se vähitellen, koska se on eloperäistä ainetta se turve, niin se hajoaa siinä vuosien kuluessa ja katoaa siitä paikan päältä. Niin, jotta voitaisiin ehkäistä tätä turpeen hajoamista, niin halutaan nostaa se vesitaso takaisin sinne korkeammalle. Ja miten se sitten käytännössä voidaan toteuttaa? Niin, jos on näitä salaojitettuja peltoja, niin siellä voi olla tämä säätösalaojitus. Näitä säätökaivoja, joiden avulla voidaan määrittää se, että se vesitaso nousee lähemmäs sinne turpeen pintaa, tai sitten avoojiin voi myös asentaa tällaisia säätöpatoja, joiden avulla voidaan hidastaa sen veden poistumista sieltä pellolta, ja sitten saadaan se vesitaso pysymään korkeammalla. Ja jos se vesitaso on ylhäällä, niin sehän on aivan selvää, että siellä ei voi viljellä silloin näitä perinteisiä kasveja, mitä yleensä viljellään, eli sinne on turha istuttaa silloin kauraa, ohraa tai ehkä tällaista nurmeakaan, jos se vesi pysyy todella korkealla. Eli silloin pitää myös sopeuttaa ne viljeltävät lajit siihen märkiin olosuhteisiin, että ne kestää niitä, ja myös viljelymenetelmiä joutuu ehkä sopeuttamaan. Eli voi olla niin, että joskus kannattaa se sadonkorjuu hoitaakin vaikka talvella silloin, kun se maa on vielä jäässä ja siellä pystyy silloin liikkumaan. Ja mahdollisia lajeja, joita siellä tällaisissa märissä oloissa voisi viljellä, on esimerkiksi tällaiset kosteiden paikkojen heinät, kuten ruokohelpi tai järviruoko. Sitten tietysti suolajeja, niin kuin rahkasammaleet, pärjäisi siellä märässä. Tai sitten niin kuin tällaisten ravinteikkaiden luhtien tai ojien lajeissa osmankäämi on sellainen, mikä sopisi hyvin kosteikkoviljelyyn. No sitten kun kuulette näistä lajeista, niin voi tietysti herätä kysymys, että mitä näillä tällaisilla lajeilla oikein tehdään, että mitä hyötyä on viljellä sellaisia, koska ne ei pääsääntöisesti suoraan ruuaksi käy. Osmankäämistä ehkä voisi syödäkin joitakin osia. Ovat kuulemma jopa herkullisia, itse en ole päässyt maistamaan, mutta noin yleisesti ottaen ne ei ole mitään tärkeitä ruokakasveja. No, tämä kosteikkoviljelty biomassa teoriassa soveltuu itse asiassa hyvinkin monenlaiseen käyttöön. Siitä voi tehdä esimerkiksi tämmöisiä rakennusmateriaaleja, rakennuslevyjä, eristelevyjä. Tai sitten sitä biomassaa voisi vaikka käyttää biokaasun muodostukseen, tämmöiseksi mädätysmassaksi. Tai sitten sieltä voisi esimerkiksi, kun tästä turpeen käytöstä ollaan luopumassa väitellen, ja silloin kasvuturvettakin on vähemmän, niin sitä voisi muodostaa kasvualustoja. On myös mahdollista, että siellä kasvataan jotain erikoisempia kasveja, esimerkiksi jotain marjoja tai vaikka kihokkia, joille on lääkinnällistä käyttöä. Tai sitten siellä voi olla jotain muuta erikoiskäyttöä sillä. Mutta semmoinen todennäköisempi tai parempi niin kuin semmoinen, koska näille tämmöisille erikoisemmille käytöille ei erityisemmin ole yrityksiä tällä hetkellä vielä olemassa, eli markkinat on aivan olemattomat vielä, niin
viljelijän itsensä kannalta tämmöinen paras käyttötapa olisi se, että sen pystyisi hyödyntämään sen biomassan itse joko rehuksi tai kuivikkeeksi omalle karjalleen tai naapureiden karjalle. Koska se on niin kuin se tapa, mihin se tulisi niin kuin parhaiten käyttöön näissä markkinaolosuhteissa. No, sitten tietysti herää se kysymys, että miksi edes ryhtyä tällaiseen kosteikkoviljelytoimintaan laisinkaan, jos se kerran tuottaa lisäkustannuksia ja lisätöitä ja sitten se viljeltävä tai saatava biomassa on ehkä niin kuin, aiemmasta poikkeavaa, eikä ole välttämättä helppo keksiä sille käyttöä. Se liittyy tietysti näihin kasvihuonekaasujen kaasupäästöjen vähentämiseen, koska jos maataloussektorin näistä kasvihuonekaasupäästöistä yli puolet tulee näiltä turvemailta, vaikka niiden osuus on se reipas 10% viljelypinta-alasta, niin sen takia sitä on mietitty, että siellä olisi mahdollisuuksia siihen, että näitä päästöjä voitaisiin vähentää näiden turvemaiden käyttöä muuttamalla. Ei kuitenkaan aina olisi tavoitteena se, että sitä luovuttaisiin kokonaan siitä viljelystä, vaan että jos sitä voisi viljellä tälleen ilmastoystävällisesti, niin se voitaisiin silti pitää niin kuin peltoja viljelykäytössä. Niin, siitä on tullut tämä ajatus tästä kosteikkoviljelyn edistämisestä. Se on kuitenkin erittäin merkittävä keino vähentää niitä päästöjä, sillä sen perusteella, että on katsottu tällaisia tai verrattu näitä kasvihuonekaasutaseita tällaisella aktiiviviljelyssä olevalla pellolla ja sitten toisaalta sellaisella, mikä on ennallistettu. Meillä ei ole siis varsinaisia peltoja ennallistettu, mutta näitä turpeennostopohjia on ennallistettu. Ja siinä se on niin kuin huikea ero. Siitä on ehkä kymmenes enää niistä päästöistä jäljellä siinä vaiheessa, kun se vesi on nostettu sinne pintaan, eli se paikka on vetetty. Mutta oikeasti meillä ei ole siis tietoa itse asiassa vielä, että miten Suomen olosuhteissa se vaikuttaa siihen kasvihuonekaasutaseeseen, jos se peltoa viljellään kosteikkoviljelynä. Ulkomaisia tutkimuksia on katsottu jonkun verran, ja niissä on viitteitä, että ne ei jäisi ne päästöt ehkä niin alhaisiksi, varsinkaan jos siellä on jotain tällaisia pystyversoisia kasveja, niin kuin nuo ruot ja osmankäämit ja isot heinät. Eli se voi olla, että se päästövähennys ei olisi oikeasti niin suuri siinä kosteikkoviljelyssä, mutta kuitenkin se ehkä puolittaisi ne päästöt verrattuna tämmöiseen nykyiseen oitettuun peltoon. Sitten koska näistä nyt asioista ei siis täällä pohjoisissa oloissa ole tiedetty, niin sitten on aloitettu tutkimuksia Lukessa tämän kosteikkoviljelyn toimesta. On ollut ensin ruutumittakaavan kokeita Jokioisten asemalla Sompa-hankkeessa. Siitä on varmasti tuloksia tuolla Luken alueella kertomassa Hanna ja tuo Henri. Eli sieltä voi kysellä, siellä on kasvateltu ainakin pajua onnistuneesti ja siellä oli muitakin lajeja. No sitten minut palkattiin tähän Kanemure-hankkeeseen, missä päästiin tekemään peltomittakaavan kokeita täällä Ruukin alueella, koska täältä löytyi pari viljelijää, joiden pelloille päästiin sitä tekemään. Raudon pellolle ja sitten toisaalta Tapanin pellolle. Ja sitten sitä on myöhemmin vähän laajennettu näiden kasvihuonekaasujen seurannan lisäksi. On Turina-hankkeessa katsottu tai on aloiteltu katsomaan myös, miten se vaikuttaa vesistöpäästöihin, jos sitä vedenpintaa nostetaan. Ja sitten tässä kasvuhankkeessa on myös mietitty sitä biomassan korjuuketjua ja jalostamisasiaa. Ja sitten niistä on myös tuolla takana, jos haluaa perehtyä tarkemmin, Tuula esittelee kasvuhanketta siellä mielellään. Ja Kristiina on varmaan itsekin Turin hankkeesta kertomassa. Ja sitten sen lisäksi on tietysti
ruvettu laskemaan näitä kustannusasioita, että mitä se sellainen kosteikkoviljelyn perustaminen ja ylläpitäminen ja toimiminen maksaa ja minkälaisia niin kuin tuloja siinä ja menoja siinä on verrattuna tämmöiseen tavanomaiseen viljelyyn, ja niistä varmaan Antti on välillä tuolla jossain saatavilla ja voi kertoa jotain siitä puolesta. Eli tutkimusta on tällä hetkellä tekeillä, mutta toistaiseksi ei ole vielä kuin vähän tämmöisiä alustavia tuloksia esitellä. Ja täällä Ruukin alueella meillä on tosissaan kaksi paikkaa. Toinen niistä on ollut alun perinkin kylvetty 2019, asennettu padot ja kylvetty ruokohelvelle. Eli siellä on nyt useamman vuoden ruokohelvi ollut pellolla, josta on siis korjattu jo satoakin pariin kolmeen kertaan. Tai tämän vuoden sadosta osa on nyt sitten säästetty niin, että se korjataan vasta talvella ja kokeillaan sitä talvikorjuutta ja sen onnistumista uudella menetelmällä. Aimo saattaa olla tällä paikalla ja kertoa jotain kenties siitäkin. Mutta tähän mennessä se sato, mitä sieltä on saatu, niin se on mennyt kuivikkeeksi joko Raunon tutulle tai hänen lampailleen, mutta siitä meni osa myös tutkimuskäyttöön tuonne Luken tutkimusnavetalle niin, että sitä kokeiltiin noiden sonnien kuivikkeena. Ja sitten osa siitä sadosta on myös korjattu niin, että se on aumattu yhdessä järviruon kanssa sinne pellon reunalle. Ne, jotka lähtee käymään siellä Engannevan koekohteella, niin voi nähdä sen aumankin siellä. Se on siellä kompostoitumassa tähän kasvualusta käyttöön. Ja sitten meillä on tosissaan se toinen kohde, mikä oli alun perin tämmöinen riistapelto. Ja sitten se riistapelto, sen alle kylvettiin nurmea, eli sieltä on nyt parina kesänä korjattu nurmea. Ja jos nyt hitusen sanoo niistä itse tuloksista, mitä siellä on ollut, niin se näkyy nyt äärimmäisen huonosti sinne, mutta tässä alemmassa kohdassa on se pohjavesitaso, mitä niillä koekohteilla on ollut. Ja jos tavoitteena on tosissaan ollut, että se olisi ympäri vuoden lähellä sitä turpeen pintaa, ehkä vaaksan verran siitä turpeen pinnasta, niin sitähän se ei ole ollut käytännössä. Eli siinä mielessä me ollaan epäonnistuttu, että ne ei ole saatu pidettyä sitä pohjavesitasoa siellä niin korkealla kuin haluttaisiin. Se johtuu osittain tietysti siitä, että se turvepeltojen muoto on sellainen kaareva, eli kun meidän koelinjat on siellä keskiosissa, niin vaikka ojassa vesi olisi korkealla, niin se ei ole siinä saran keskellä yhtä korkealla. Mutta se on vähäisempi syy. Enemmän se johtuu siitä, että jos se on pelkän sadeveden varassa se veden syöttö sinne kohteelle, niin se ei pysy tämmöisenä kesäaikana. Se haihtuminen ja kasvien haihduttaminen on niin suurta, että se vesitaso laskee siellä siitä huolimatta, vaikka padot on kiinni. Ja sitten toisaalta, kun on ajoittain myös avattu sitä patoa sen takia, että siellä on tehty niitä sadonkorjuutoimia, niin se on yksi syy, minkä takia vesitaso on tietenkin laskenut, ja sitten se palautuu vasta riittävien sateiden myötä syksyllä. Mutta siitä huolimatta, että se ei ole ollut nyt ihan siellä niin pinnassa kuin oltaan haluttu, niin on sen verran lohdullista kuitenkin, että toi hiilidioksidi, eli se turpeen hajoaminen, on kuitenkin silloin kuumimpaan kesäaikaan, kun jos siellä on ollut tämmöinen muutaman kymmenenkin sentin ero niissä paikoissa, niin kuitenkin selkeästi pienempää. Eli siniset tummat pallukat on alempana kuin mitä nuo vaaleat pallukat. Sitten noista metaania sieltä toiselta kohteelta ei tullut käytännössä juuri lainkaan. Ja siellä toisellakin kohteella siitä tuli sitten lähinnä vain siinä alkuvaiheessa, kun siellä sitä peltoa myllättiin, niin että sitä meni sitä uutta hiiltä sinne hapettomiin olosuhteisiin. Mutta sitten näinä jatkovuosina ei niinkään. Sen sijaan sitten tuossa kasvuhankkeessa ruvettiin seuraamaan sitä myös noista ojista, ja sieltä ojapinnolta sitä voi tulla sitten vähän enemmänkin, mutta ne tulokset on vielä tulemassa. Ja sitten se typpikaasu,
se on ollut tosi niukkaa näillä pelloilla sekä siellä kuivamassa että märemässä, että tässä ei pääse sitä näkemään varsinaisesti sen kosteikkoviljelyn vaikutusta siihen. On ollut tosi niukasti näistä turpeista lähtenyt sitä. Mutta jos menee niihin alustaviin johtopäätöksiin, mitä näistä ensimmäisistä kokemuksista nyt on olemassa, niin ehkä tuo ensimmäinen viesti on sinne ministeriön suuntaan, että jos sitä suunnitellaan edistettäväksi tätä kosteikkoviljelyä, niin siinä pitää miettiä hyvin tarkkaan se, että miten se paikka rakennetaan, että siellä on sitä vettä riittävästi, jotta se pysyy se vesi ylhäällä. Eli sinne pitää selvästi sinne alueelle johtaa muualta vettä, joko pitää olla joku allas, missä on sulamisvesiä ja sadevesiä, jota sinne voi johtaa, tai sitten sinne pitää muiden ympäröivien alueiden valumavesiä johtaa sinne alueelle, jos halutaan pitää oikeasti se vesitaso ylhäällä ympäri vuoden. Ja nimenomaan silloin kasvukaudella, milloin sillä on eniten merkitystä niiden kasvihuonekaasujen päästöjen vähentämisen kannalta. No sitten näistä käytännön asioista, kantavuudesta sun muusta voidaan puhua tuolla pellolla enemmän iltapäivällä, jos joku lähtee sinne. No päästöt on käyttäytyneet odotetustikin sen vähän, mitä siinä on ollut. Sitten tosissaan, koska näitä biomassoja hyödyntäviä firmoja on tällä hetkellä vähän, niin viljelijän kannalta se on ehdottomasti parasta, että sen pystyy käyttämään sen biomassan itse. Markkinoita niille ei tällä hetkellä oikein vielä ole. Ja sitten se vettäminen toki aiheuttaa lisäkustannuksia ja saattaa muuttaa niitä töitä ja lisätä työmäärääkin, eli se vaatii varmastikin tukia ollakseen kannattavaa. Nythän onkin olemassa jo käsittääkseni tämmöisiä investointitukia tähän säätösalaoitukseen, eli se on osittain niin kuin olemassa, mutta varmasti niin kuin, itse sen biomassan tuottaminenkin on vähemmän kannattavaa kenties näissä kosteikkoviljelyssä, eli se sitä puolta pitää miettiä vielä, että sitä kannattaa ruveta tekemään. Ja sitten kannattaa tietysti muistaa se, että voi olla, että joissain kohteissa ei kannata yrittääkään viljellä mitään varsinaisesti, vaan se voi ollakin päätavoitteena vaan se vettäminen ja ottaa siitä se pelkkä ilmastohyöty ilman, että siellä rupeaa tekemään minkäänlaisia viljelystoimia. Eli voi tehdä myös tämmöisen viljelemättömän kosteikon. Kiitoksia. No niin, paljon kiitoksia Sannalle. Onko jollain nyt yleisöstä pikainen kysymys, sille olisi vielä tilaa? Kukaan ei hypi kiljue missään, niin me jatkamme siinä tapauksessa ohjelmaa. Kiitos. Seuraavana onkin vuorossa sitten tutkija Arja Mustonen Lukelta. Ja Arja kertoo meille nautakarjatilojen turvepeltojen ratkaisuista kasvihuonekaasupäästöjen hillitsemiseksi. Ole hyvä, Arja. Joo, kiitoksia ja hyvää aamupäivää kaikille. Eli olen Arja Mustonen ja tulen tuolta Luonnonvarakeskuksen Maaningan toimipaikalta ja kerron teille tämän OMA-IHKA-hankkeeseen osallistuneiden pilottitilojen tuloksista ja heidän tavoistaan ja pohdinnoistaan turvepeltojen kasvihuonekaasujen vähentämiseksi. Tässä aluksi niin vähän sisältöä, eli mä kerron teille, että miten näitä päästöjä siellä tilatasolla laskettiin, mitenkä sitten ne maaperäpäästöt näkyvät siellä tilakohtaisissa päästöeroina ja sitten, että mitä ne vähentämiseksi siellä tiloilla harkittiin tehtäväksi. Ja lopuksi on sitten yhteenveto. Ja tämä laskenta alkoi sillä, että me määriteltiin ne tilojen lohkot sieltä ja niillä kasvavat kasvit sekä sitten, että mitä maalajia siellä lohkolla oli. Ja lopuksi sitten tehtiin se yhdistelmä näistä kaasulaskelmaksi ja sen jälkeen annettiin sitten lohkokohtaisia toimenpidesuosituksia, joista sitten viljelijä itse esitti
arvion, että mikä oli se toteuttamiskelpoisuus siellä tilalla. Ja tässä pohjana meillä tosiaan niin kuin oli vain tämmöinen Excel-laskentapohja, ja sitten siellä alla käytettiin kolmenlaista erilaista maalajimääritystietoa, eli GTK:n maannostietokantaa, viljavuustutkimusta, ja sitten oli myös tämä viljelijän ilmoittama maalajitieto, jossa sitten viljelijä itse sai tarkentaa sitä maalajia sitten jompaan kumpaan suuntaan noista kahdesta edellisestä. Ja lohkokohtaiset päästöt laskettiin sitten sen lohkon päämaalajille, eli jos siellä lohkolla, kuten hyvin useasti on, useampaa maanosta tai maalajia, niin sitten se laskettiin sen päämaalajille tämä päästö. Ja sitten jos oli merkittävästi siellä iso lohko, jolla oli suuri merkitys sille tilalle, niin silloin viljelijä yleensä siinä omassa niin kuin laskentataulukossaan halusi aina tarkentaa sitten, että onko se nyt sitten 30% turvetta tai miten se lohko jakautuu, niin siellä sitten tehtiin jakoja. Ja tavoitteena ei sillä tavalla ehkä ollut niinkään saada semmoista ihan millin tarkkaa päästölaskelmaa, vaan semmoinen yleiskuva siitä, että miten se viljely vaikuttaa niihin tilakohtaisiin päästöihin. Ja laskennassa huomioitiin sitten hiilidioksidi- ja metaanipäästöt niin, että ne muunnettiin noihin hiilidioksidiekvivalentteihin ja nämä tyyppioksidi tai ilokaasu, miten halutaan kutsua, niin niitä ei tässä laskennassa silloin huomioitu, koska ne siellä IPCC-laskennassakin niin lasketaan maatalouden eikä maaperän päästöihin. Ja kertoimet oli sillä tavalla, että kivennäismaiden osalta käytettiin Jasson ruokaminimihankkeen liitteen 140 sivun päästökertoimia, ja sitten turvemaille käytettiin IPCC:ssä laskettuja päästökertoimia. Ja meillä oli 7 tilaa, jolle tämä laskelma tehtiin, ja näistä 2 oli Luken toimipaikkoja, ja nyt seuraavaksi sitten esittelen lähinnä nämä varsinaiset maatilat, en niin kuin ajankäytön puitteissa ehdi sit näihin Luken laskelmiin paneutua. Nämä pilottitilat, niin niiden koko oli aika keskimääräisesti suurempi, eli vaihteli tuolla 175 ja vajaan 350 hehtaarin välillä. Turvepeltojen osuus näillä tiloilla vaihteli tuosta 11% tuolta tilalla 7 aina tuonne jonnekin 77% asti. Ja sitten turvepelloista nurmella oli 50% ihan tuonne 99%, eli tilat jo hyvin huomioi tässä vaiheessakin sitten, että sinne nurmea pyrittiin viljelemään näillä turvepelloilla maksimaalisesti. No sitten, että mitenkä nämä maaperäpäästöt näkyy sitten siellä tilakohtaisina päästöeroina, niin nämä päästöt vaihteli tuolta 19 tonnista tuonne vajaaseen 3 000 hehtaarille, kun lasketaan niin kuin koko tilan viljellylle alalle se kokonaispäästö, jaetaan niillä hehtaareilla. Ja suurimmat hehtaaripäästöt muodostui silloin, kun sillä tilalla oli turvepeltoja paljon, tai sitten, että siellä niiden yksivuotisten osuus siinä turvepelloilla niin kuin viljeltynä oli suuri. Ja tässä niin kuin esimerkiksi tila 2 ja tila 3, niin näillähän oli hyvinkin niin kuin, sama prosenttiosuus siitä tilan peltoalasta turvemaata, mutta sitten tällä kakkostilalla oli paljon enemmän niitä yksivuotisia kasveja, niin sen takia siihen syntyy tuommoinen isohko päästöero jo niille. No sitten nämä turvepellot itsessään niin kuin muodosti sitten siitä kokonaispäästöstä, tilan kokonaispäästöstä, niin 89-99%. Eli siis tällä tilallakin, missä sitä olisi 11%, niin päästöstä kuitenkin muodostui 89% sitten sieltä turvemailta. Ja no sitten, että miten näitä päästöjä sitten vähennettäisiin, mitä siellä tiloilla saatettaisiin tehdä, niin tässä tila 2, niin siellä oli jo nyt jo niin, että kaikki nurmet viljellään siellä turvemailla,
mutta sitten siellä oli sitä viljaa myös. Sieltä löytyi metsitettäväksi tuommoinen vajaa 8 hehtaaria, joka olisi ehkä mahdollista metsittää. Sieltä saataisiin semmoinen prosentin verran päästövähennystä siihen. Siis nämä laskelmat tehtiin 2020 vuoden niin kuin päästötasosta, että siitä kuinka paljon pystytään tiputtaa alaspäin, niin prosentin verran siitä saadaan nipistettyä. Ja sitten säätösaloitettua peltoalaa tällä tilalla oli 105 hehtaaria, josta 41 oli nurmella, ja sieltä sitten, jos sitä pohjavettä tällä pystyttäisiin nostamaan tuonne 30 senttiin, niin se laskennallinen päästö olisi siellä 8% ollut. Mutta sitten tästä toteuttamiskelpoisuudesta tämä tila kertoo, että heillä on niin kuin nähty, että se korkealla pohjavedellä viljely niin aiheuttaa aika isoja riskejä, erityisesti mielessä oli tuo vuosi 2015, ja sen takia siellä sitten ei yleensä nosteta sitä vettä nytkään kuin maksimissaan sinne 50 senttiin. Ja siellä nyt sitten tosiaan mitataan näitä kasvihuonekaasupäästöjä, että voidaanko tämmöisellä vähän matalammalla korotuksella saada sitten päästövähennyksiä aikaiseksi siellä. Ja turpeet on todellakin hyvin erilaisia. Ne turvekerrokset on eri paksuisia, ne on eri tavalla maatunut eri hienousasteisiin, ja se vaikuttaa sitten siihen, että kuinka hyvin se vettä läpäisee sitten sinne ojituksiin ja kuinka nopeasti se reagoi sitten siihen vedenpinnan laskemiseen silloin, kun sinne viljelytoimenpiteitä halutaan tehdä. Ja lisäksi sitten haasteellisena täällä tämä tila koki sen, että nämä matalat salaojitussyvyydet on oikeastaan haaste joka ikisenä vuonna jollekin niistä turvelohkoista, jollakin niin kuin korjuukerralla, jos ajatellaan 3 kertaa korjataan säilörehua, niin yleensä siellä aina tulee sitten haasteita sitten sen kosteuden kanssa. Ja viesti meille päättäjille ja sidosryhmille oli, että tämmöisellä niin kuin hyvällä, laadukkaalla tekemisellä, hyvillä sadoilla saadaan sitten tilaa sinne tilan toimintaan näille ympäristöteoillekin. No sitten tämä tila 3, niin täällä sitten viljeltiin nurmea sekä kivennäis- että turvemailla, ja säätösalaojitusta siellä oli tällä hetkellä 46 hehtaarilla, ja sitä toteutetaan jo, eli siellä se päästövähennys olisi noin 9% sille puolelle siitä vuoden 2020 tasosta. Lisäksi olisi ehkä mahdollista ottaa vielä 6,5 hehtaaria tuonne säätösalaojitukseen. Siellä on myös sitten vedenpinnan nostoa avoitetuilla alueilla. Osa tulee tämmöiseen vesiensuojelusopimukseen, niin yhteensä 80 hehtaaria, ja sitten vuokramaiden viherkesanointia tultaisiin siellä myös jatkamaan. Ja tässä tilalla on siis huomattavan paljon peltoa suhteessa niin kuin eläinmäärään, ja vuosipäästöt aika lailla samaa tasoa kuin tuolla edelliselläkin tilalla, niin kuin koko tilan tasolla, mutta sitten sitä väljyyttä niin kuin tässä turvepeltojen viljelyssä on niin kuin enemmän tähän vedenpinnan nostosuuntaan, eli siellä ei välttämättä tarvita aina kaikkea satoa sieltä niin tarkkaan viedä, vaan voidaan vähän tilanteen mukaan toimia. Ja tuotanto tosiaan odottaa tällä hetkellä siellä vähän kiintiöitä, ja tällä hetkellä toteutetaan sitten tämmöistä low cost -strategiaa, johon sitten tämä ympäristötoimet istuu hyvin. No sitten tilalla 4, niin täällä on keskeisimpiä toimenpiteitä ehkä tuolla nurmilla niin kuin satotason nosto. Ne ei ollut toki huonoja olleet nytkään, mutta että siellä pystyttäisiin ehkä vielä hieman kasvattamaan satoja. Sitten kynnön vähentäminen, eli viljelykierron pidentäminen 1 vuodella toisi tuommoisen 3% kasvihuonekaasupäästövähennyksen sinne. Ja sitten vedenpinnan nostoa siellä nyt on kokeiltu ja ollaan oltu aika tyytyväisiä. Siellä on uusi säätösalaojitus, missä tätä on toteutettu, ja etsittiin muita kohteita, niin sieltä löytyi tuommoinen vajaa 80% niistä turvepelloista, josta ehkä teknisesti olisi mahdollista säätösalaojitus rakentaa, jos siellä tukea, investointitukea tänne puolelle saataisiin. Ja teoreettinen vähennys silloin, jos kaikki tuo otettaisiin
säätösaloituksen piiriin voisi olla jo 16%. Ja siellä tosiaankin, koska siellä sitä potentiaalista alaa olisi, niin toivottaisiin sitten investointitukia siihen säätösaloitukseen ja sitten myös niitä kannustimia sen säätösaloituksen käyttämiseen sillä tavalla, että sitä vedenpintaa nostettaisiin. Sitten oli vielä tämä tila 7, ja täällä koko tila on luomussa myös eläimet, eli siellä se karkearehun omavaraisuus on hyvin keskeinen tavoite siellä tilan toiminnassa, ja pääosa myös nurmesta sen takia uudistetaan niin, että se korjataan karkearehuksi koko viljasäilörehuna. Keskeisin toimenpite tällä tilalla olisi turvepeltojen kynnön vähentäminen, ja siellä sitten ruokohelpi on todettu hyväksi kasviksi siihen työhön, ala olisi tuommoinen 12,5 hehtaaria, josta saataisiin noin 3% päästövähennykset. Ja sitten yleensäkin, jos sitä viljelykierrossa sitten nurmien ikää 3 vuodesta pidennettäisiin 4 vuoteen, niin silloin tuommoisessa 20 vuoden jaksossa saataisiin sieltäkin myös sitten tuommoinen 3% päästövähennyspotentiaali. Sitten veden pinnan nostoa voitaisiin ehkä toteuttaa avoitetuilla alueilla joillakin lohkoilla, eli päästövähennystoimenpiteet olisivat niin kuin tälle tilalle mieluisia silloin, jos ne on teknisesti toteuttamiskelpoisia ensinnäkin ja sitten myös taloudellisesti kannattavia. Ja heillä on tosiaan hyviä pitkäaikaisia kokemuksia näistä ruokohelpistä, ja siellä olisi myös sitten ehkä semmoista luonnollista vetovoimaa markkinoilla tällä hetkellä tuolla kuivikepuolella, ja tämän viljelijän laskelmien mukaan niin ruokohelpipaalin arvo kuivikkeena on jo korkeampi kuin mitä säilörehupaalin arvo. No, yhteenvetona sitten näistä tiloista, niin kaikilla tiloilla voidaankin toteuttaa ainakin jotakin päästövähennyksiä, osa aktiivisesti tai osa passiivista toimintaa siellä. Sitten tukea investointeihin ja rahallista kannustamista sitten sen päästövähennysten tekemiseksi tarvitaan. Sitten toimenpiteitä päästöjen vähentämiseksi, niin kuin niiden päästötoimenpiteiden vaikutuksesta tarvitaan, eli sitä tutkimusta, esimerkiksi tämän pohjaveden korkeuden tutkimista erilaisilla korotuskorkeuksilla, esimerkiksi tuo 50 senttiä vastaan 30, sitten kasvivaikutuksesta, ruokohelpi erityisesti siellä kiinnosti, sitten myös muokkausmenetelmä puolella, onko kynnölle korvaajaa tuolta kevennetyn muokkauksen puolelta, saahanko siellä vähennyksiä aikaiseksi, ja sitten miten tuo turvekerroksen paksuus vaikuttaa siihen päästöihin. Ja sitten tosiaan nämä uudet viljelytekniset ratkaisut, esimerkiksi se vedenpinnan nostaminen, niin vaatii siltä viljelijältä osaamista ja myös ymmärrystä, että mitä siinä ollaan tekemässä. Ja siellä kyllä niin kuin tiedostetaan, että siellä voidaan saada satohyötyjä tällä viljelytekniikalla, mutta että siis se epäonnistumisenkin riski on ihan todellinen. Ja tällä hetkellä tilat toimii todella suurien kustannuspaineiden alla, ja esimerkiksi tämä oman viljaalan lisäämiseen on painoetta näillä kaikilla maito- ja lihanautatiloilla täällä. Riittävä peltoala kuitenkin siihen rehun tarpeeseen nähden ja rahallinen tuki, niin voisi olla se, jolla sitten niin kuin saataisiin näitä päästövähennyksiä siellä tilatasoilla toteutettua. Kiitoksia. Kiitos kovasti. Arja paistuu täällä kuumassa, mutta nyt on elämänne tilaisuus, ennen kuin päästetään hänet toipumaan, niin kysyä jotain nasevaa. Tuleeko kenellekään päivän polttavaa kysymystä mieleen? Ei vaikuta siltä, me päästetään Arja juomaan vähän raikasta vettä. Kiitos kovasti. Muutama käytännön asia. Peltopäivässä tapahtuu paljon, mutta otetaan ensimmäiseksi ihan nämä kaikista oleellisimmat. Kahvia löytyy tuolta kulman takaa, lavan takaa. Ja siellä on saatavilla myös näitä ohjelmaläpysköjä. Täältä löytyy kartta, josta näkee, mitä kaikkia toimintoja täällä on. Ja samalla myös sitten kartta noista peltoalueista. Sieltä kun kahvin
suuntaan lähdette kulkemaan ja kierrätte tuonne toiselle puolelle tätä oikealla puolella olevaa punaista rakennusta. Sieltä löytyy vessat, jos sellaiset on hukassa. Kujalan burgerista vähän palanpainiketta ja sitten kierrokselle. Hankkeiden pisteet löytyy tuolta takahallista ja yhteistyökumppaneiden pisteitä on täällä joka puolella, muun muassa noiden kahden rakennuksen välistä, kun lähdette kohti peltopisteitä, jossa on esimerkiksi turvehuhtoutumakenttä, vedenvarastointiallas, Ilmatieteen laitos ja Oulun yliopisto, niin siellä matkalla on paljon nähtävää. Niin käykäähän kurkkimassa, että mitä kaikkea mukavaa täältä löytyy. Yhteistyökumppaneiden pisteitä ja mittauspisteitä löytyy myös tuolta päästä. Ja tavataan sitten tässä seuraavan kerran lavan edessä kello 13. Silloin meille esiintyy tutkimusprofessori Raisa Mäkipää Lukesta, apulaisprofessori Martin Torsö Aarhusin yliopistosta ja Liisa Kulmala Ilmatieteen laitokselta. Ja tämä sessio on sitten englanniksi. Olette kaikki lämpimästi tervetulleita takaisin lavan ääreen kello 13. Nyt hauskaa päivää, murua napaan ja pitäkää hauskaa.